koskaan ei voi tietää, mitä siellä oikeasti on. Et mitä sinne paperille oikeasti tulee. Niin, tai mikä asia tulee sillä lailla käsiteltyä. Aika monihan sanoi siinä kurssin päätteeksi, että mä tulin tänne ihan muista syistä ja nyt täältä löytyikin niinku tämmönen. Niin muuten tuli. Et se oli aika monen. Ja että mä löysin jotain paljon hienompaa kuin mitä mä olin kuvitellutkaan. Tai että en mä tiennytkään, että mulla tämmönen juttu oli mielessä. Että mulle kävi vähän samalla lailla. Mä monta kertaa niin kirjoitin ylös sitä, kun se niin ensin antoi, että no nyt kirjoitatte tällaisesta aiheesta. Ja sitten miten se alkoi niin sitä, että no niin, että antakaa niitä sanoja ja antakaa mehua sille tekstille. Niin mä kirjoitin niin ylös sitä ja mä oon nyt jälkikäteenkin niitä niin lukenut, että niin joo, että tälleen se sanoo. Että se jotenkin niin kuin, ihan kuin se, niin kuin, että se on niin kuin tuli, mitä se niin kuin ruokkii. Nyt tosta noin vähän näin ja nyt ruokkikaa tekisi sitä tulta ja niin kuin antakaa tälle jutulle. Niin sitten se lähtee sellaiseen niin kuin roihuun. Että ehkä se on niin kuin jotain semmoista itseluottamusta ja sitä semmoista. Ne tehtävät ehkä lähtee niin kuin elämään siinä aikana, kun edellisiä tehdään, niin tulee jotain uutta. Ja, se on niin kuin sellainen hyvinkin elävä prosessi se päivä tai viikonloppu. Ja miten se ottaa sieltä ihmisten tarinoista. Ja mä mietin sitäkin, että ehkä se, että kun se on ollut dokumenttiohjaaja ja yrittänyt, niin kuin, ei vaan yrittänyt, vaan onnistunutkin siinä, että se on saanut ihmisiä kertomaan niin kuin tarinoita, joita ne ei niin kuin, ne ei halua kertoa tai uskalla kertoa tai ajattelee, että ei niitä kannata kertoa, että ketä tämä kiinnostaa. Niin tavallaan se käyttää nyt niin kuin noissa kirjoittajakursseilla vähän sitä samaa, että niin kuin niitä taitoja tavallaan, että miten houkutellaan ihmisestä esiin se asia, mikä niin kuin nyt pitäisi saada niin kuin ulos ja mikä pitäisi saada kerrotuksi. No musta oli tosi koskettava niin kuin kohdata niitä ihmisiä, ketä siellä oli, joita mä en tiedä niistä ihmisistä mitään, mutta musta tuntuu, että mä tunnen ne. Mä oon katsonut niitä silmiin ja jotenkin niiden se lämpö on niin kuin tullut osaksi mua. Siis joku se semmonen, että se on niin kuin tosi arvokas asia. Ja semmonen niin kuin, eihän meillä ole sellaisia niin kuin inhimillisiä kohtaamisia, missä me ollaan ensisijaisesti ihmisiä toisillemme niin yhtään liikaa. Että se oli niin kuin ihan mielettömän hieno kokemus.